Terve, mä oon Teppo Järvinen ja olen HC Jussien valmentaja ja joukkuejohtaja. Terve, mä oon Tuija Järvinen, Jussien toimitusjohtaja. Kävin tossa yhtenä päivänä aika hassusti, kun olin vaimoni vihjeestä selailemassa uusia luistimia joukkueelle verkkokaupasta. Teppo! Mitä? Muistatko ostaa pojille luistimet siihen ensi viikon matsiin? Juman pliuta, siinähän oli kuukauden tuotteena toi Selänteen Teemu. On muuten aika kova pelimies. Ostin pois ja eihän siinä kauan sitten mennytkään, kun kuljetusliike toi laatikon hallin pihalle. Otin ja kärräsin pukkariin. Olihan siinä aika jännä fiilis. Kerrankin pojat olivat aivan hiljaa. Sitten mä sanoin. No niin pojat, mulla olisi tästä teille nyt pieni yllätys. Terve! Ei muuta kuin let's play hockey. Siitähän se joukkue lähti uuteen nousuun. Voittoa voiton perään. Teemuhan asui koko kauden meillä. Kyllähän se vaimon ruoka sille maistui. Teemu, vihannekset kans. Ihan mukava ja hyväkäytöksinen nuorukainenhan se Teemu on. Ja on se hyvä vahvistus meidän joukkueelle. Katsoja tuli ihan naapurin kylästä asti. Vaimo myy lippuja ja hyvin meni. Kaudella 1981-82 Gretzky teki ennätykselliset 92 maalia. Kukaan muu ei ennen ollut tehnyt edes 80 maalia yhdellä kaudella. Saatiin uusia sponsoreita. Hyvää yötä, Teemu. Hyvää yötä. Tämä oli kaikin puolin todella hyvä juttu. Tänä vuonna voitettiin vihdoin se piirimestaruus, josta muistoksi jäi tällainen pokaali. Kiitos vaan maksuturvalle ja ensi kaudella uudelleen. Moido! On se niin mukava poika.